Tervetuloa Siilifolkkiin Siilinjärvelle. Siilifolk 2013 heittäydy huumaan. Siilifolkissa olemme nauttineet jo aiemmin täysin palkein. Kaikki ikäpolvet saavat osansa vauvasta vaariin. Nyt vuoden 2013 heinäkuussa me heittäydymme suoranaiseen huumaan. Siihen emme tarvitse keinotekoisia piristeitä, vaan luotamme rehellisen ja reippaan kansanmusiikin, kansantanssin ja kaikenlaisen muun kansankulttuurin ehtymättömään voimaan. Yhtä lailla tarjoamme myös musiikkia, tanssia ja muuta lystinpitoa laidasta laitaan ja aamusta iltaan. Savolainen kansankulttuuri esittäytyy koko kirjossaan, mutta heinäkuun illan tummenevalla taivaalla tuikkii myös tähtiä kauempaa. Kolmas Siilifolk alkaa heti aamusta maanantaina heinäkuun ensimmäisenä päivänä ja jatkuu lauantain heinäkuun 6. päivän iltaan. Lystinpito on keskitetty tiiviisti Siilinjärven torille. Päiväohjelmat ovat ilmaisia, eivätkä illatkaan maksa paljon mitään. Vuoden 2013 tähtiesiintyjiä ovat muun muassa Tiina Räsänen, Jesse Kaikuranta, Timo Rautiainen, Esa Pakarinen junior, Maria Kalaniemi ja Eero Grundström, Petri Hervanto ja Eino Grön. Festivaali on kokonaan alkoholiton, joten se soveltuu hyvin koko perheelle. Tutustukaa Siilifolk-web-sivuihin siilifolk.com. Tervetuloa!